Tosiaankin olen yhteisötaiteilijana ollut 2017 vuodesta asti Sointu senioripalveluilla ja tässä mun avausdiassa näkyy tältä syksyltä tämmöinen kuva videolta, kun meidän sointukuorolaiset ja sitten Sirkantuvan ryhmäkodin asukkaat ja hoitajat lausu rauhanjulistuksen ja meillä on menossa tämmöinen rauhanlaulu teemainen projekti, jossa on asukkaiden kanssa tehty yhdessä sanoitusta ja harjoiteltu säveltämistä ja musiikki-improvisaatiota. Ja meillä on syntynyt laulu, joka sitten ensi esitetään 5.12. joulukuussa. Ja tämä kertoo osaltaan tästä mun työstä tällaisena syklisenä taideprojektien osalta. Paljon muutakin kuuluu tähän työhön. Taustalta olen tosiaan kuvataiteilija ja toimin kuvataiteilijana, sitä kautta yhteisötaiteilijana Soinnulla. Mä valmistuin TAMKilta 2004 ja sen jälkeen toimin freelancer-taiteilijana ja taiteen opetustyössä. Opetin lapsia ja nuoria ja myös kaikenikäisiä ihmisiä useamman vuoden ajan ja tein sitten myös omia prokkiksia taidenäyttelyitä ja yhdessä toisten taiteilijoiden kanssa yhteisnäyttelyitä. Eli minulla on semmoinen vahva taiteilijan freelancer-tausta ennen tätä yhteisötaiteilijan työtä takana. Tein tällaisen CV-esittelyn teille tässä siitä, mitä muuta mun tähän osaamiseen kuuluu ja sen lisäksi, että on kuvataiteilija, oikeastaan sitä kuvataiteen kautta katson maailmaa ja katson erityisesti työtäni, niin musiikilla on ollut aika iso osa mun sekä työssä että elämässä ja on sitä pikkuhiljaa myös kehittänyt sitä musisointitaitoa ja opiskellut musiikkia lisää. Nyt kun mä toimin seniorityössä, niin on ihan hyvä, että olen käynyt hieman myös gerontologian perusopintoja ja aikuiskasvatustiede on hyvä taustatiede kaikelle ihmisten kanssa yhdessä toimimiselle ja sen taustaymmärrys. Työssäni koen, että siinä tapahtuu tosi paljon myös työssäoppimista. Teen paljon yhteistyötä taiteilijoiden kanssa ja sitä kautta on päässyt muun muassa stand-up-kurssille ja tehnyt yhteisöteatteria ja Klovneria ja vaikka mitä. Tänä syksynä ensimmäistä kertaa pääsin tällaiseen musiikkituotantoon, jossa on ihan ammattistudiotyöskentelyä. Se, että me tarjotaan meidän ikäihmisille taidetta ja kohtaamisia ja pääsyä taiteen maailmaan, niin samalla me voidaan myös itse kehittyä taiteilijoina siinä matkalla heidän kanssa. Tällä hetkellä tärkeä asia mun työn kannalta on se, että on Lapin yliopistossa taiteen asiantuntijuuden maisteriopinnoissa aloittanut viime vuonna ja pääsen yhä syventämään ajatteluani ja työtäni myös tästä näkökulmasta. Täällä ei diat vaihdu. Okei. Laitetaan, jos lopetan jakamisen ja katsotaan uudestaan. Näettekö seuraavan dian? Nyt joo. Jokainen haluaa tulla nähdyksi ja kuulluksi. Joo, katsotaan kuinka käy, että pitääkö aina ottaa uudestaan. Joo. Tässä nyt gradua tehdessä olen tehnyt tämmöisen pienimuotoisen tutkimusprojektin, jossa käsittelin ikäihmisten kanssa estetiikkaa ja kauneuteen ja hyvyyteen ja kokemiseen ja kohtaamiseen liittyviä asioita. Ja halusin kuulla heiltä itseltään suoraan tästä aihepiiristä ja myös miettiä sitä, kuinka on mahdollista ikäihmisten kanssa keskustella näistä teemoista. Ja siitä nostona tämä jokainen haluaa tulla nähdyksi ja kuulluksi.
Tässä on listannut näitä ajatuksia siitä, että mihin taidekäsitys yhteisötaiteilijana mulla erityisesti liittyy. Ja sitten kun pohdin näitä ajatuksia, niin mietin, että mikä yhdistää taiteilijoita organisaatioissa, mikä yhdistää taiteilijoita, jotka haluaa toimia yhteiskunnassa, niin jotenkin tiivistäisin sellaiseen ajatukseen, että siinä yhdistävä tekijä on maailmankatsomuksellinen työ. Taiteilijoilla on hyvin vahva halu vaikuttaa siihen, millaista ihmisten elämä on arjessa. Ja sitä kautta se maailmankatsomuksellisuus tulee osaksi sitä työtä, jota tehdään ihmisten kanssa. Sitä kautta tulee esiin myös se taiteilijoiden rohkeus toimia, kohdata ihmisiä, toimia organisaatioissa mahdollisesti sellaisista uusista näkökulmista, mitä siinä organisaatiossa vaikka ennen ei ole koettu ja nähty. Kokeillaan vaihtaa diaa. Toivottavasti teillä näkyy seuraava dia. Vaihtuu ja on ihan täyskokoisen. Kiitos. No niin, hienoa. Missä sitten toimin? Sointu Senioripalvelut on yhdistyspohjainen yritys, jossa toimii yhdistys ja yrityskumppaneina. Ja lähtökohtana tämän yhdistyksen, kun sitä on perustettu aikanaan, on ollut ikäihmisten hyvinvointi. Ja se näkyy tässä taustassa, että voidaan ajatella, että palkataan taiteilija toimimaan yrityksessä. Kun ollaan yhdistyksen piirissä, niin rahaa virrotetaan takaisin sinne toimintaan. Ja vaikka Sointu on 4 taloa käsittävä Tampereella, suhteellisen iso yritys, niin siinä mielessä hyvin pieni yritys, että se ei ole niin kuin ylikansallinen ja raha ei virtaa jonnekin muualle, vaan se on täällä Tampereella ja pysyy täällä ja sillä kehitetään toimintaa. Tällä hetkellä mun työ on hyvin pitkälle lähitoritoiminnan painopisteellä, jossa on myös toimintaa kaikenikäisille. Siellä on tärkeää palveluohjaus ikäihmisille, mutta toisaalta sitten tämmöinen ylisukupolvinen toimijuus ja mahdollisuus toteuttaa toiveiden mukaista toimintaa kaikenikäisille. Siellä on kulttuuritapahtumia, siellä on kursseja, siellä on, voi mennä fysioterapeutin vastaanotolle ja niin poispäin. Eli hyvin, hyvin monipuolinen, laaja toimintamalli. Toinen osa mun työtä on asumispalvelut, jossa tällä hetkellä aivan erityisesti olen mukana kehittämässä tätä työntekijöiden kulttuurista työtä ja myös heidän kulttuurista hyvinvointia tukemassa. Kolmanneksi osaksi voisin nostaa tästä mun työstä verkostoyhteistyön. Ja tässä työssä ei oikeastaan voi ajatella, että millään tapaa toimii yksin. Jos ajattelen sitä taustakoulutusta kuvataiteilijana ja työtä kuvataiteilijana omalla studiolla, niin tämä on täysin siinä mielessä päinvastainen työ, että tämä perustuu täysin kohtaamiseen. Samalla kun tämä on päinvastainen, niin se kohtaaminen ja sen laadun tutkiminen ja erilaisten mahdollisuuksien hyödyntäminen on yhtä herkkää kuin missä tahansa kuvataiteilijan työssä silloinkin, kun toimitaan yksin. Seuraavassa diassa kuvaan lyhyesti sitä, mitä on taide- ja kulttuurihyvinvointi yrityksen strategiassa ja yrityksen näkökulmasta. Meillä Sointu toimii mahdollistamassa ikäihmisille oman näköistä elämää. Soinnun palveluita tilaa hyvinvointialue, eli Pirha on meidän kumppani ostamassa meiltä palveluita. Aiemmin se oli Tampereen kaupunki ja nyt hyvinvointialue muutoksen myötä sitten Pirha. Se, miten tämä taide tuotu strategiaan, niin olen tässä kirjastani poiminut yhden
yhden laatikon, jossa kerrotaan, että mitä on yhteisötaide. Ja tämä silloin vuosia sitten, kun tulin taloon, niin otettiin sinne osaksi strategiaa. Ja nyt kun katsoo sitä, että mistä on lähdetty liikkeelle, niin nämä samat peruselementit on säilynyt siellä mukana. Taiteen menetelmät hoitotyön tukena, taide itsenäisenä ilmaisumuotona, taiteen kuntouttavat vaikutukset, taide mukana työelämän kehittämisessä. Käytännössä mun omassa työssä nämä vuorottelee ja aaltoilee eri hetkinä, eri teemat on enemmän läsnä ja esimerkiksi jonkun yhteisen projektin myötä voi olla, että joku näistä nousee keskeisemmäksi. Ja olen kuvannutkin tätä työtäni siinä mielessä orgaanisena, kun tekee yhtenä muurahaisena isossa yrityksessä työtä ja haluaa nähdä sen taiteen mahdollisuuksien, että ne tulee käytetyksi, niin silloin ei välttämättä viedä kaikkia asioita samalla painolla eteenpäin, vaan seurataan, että mikä olisi seuraava mahdollinen siirto ja missä näkyisi sellaista valoa ja innostusta, että tätä asiaa voisi nyt seuraavaksi viedä eteenpäin. Kaikki toiminta perustuu siihen, että meillä asiakkailla on se hyvä elämä ja tällöin me myös kuunnellaan asiakkaiden ja työntekijöiden toiveita ja mä olen yhtenä työntekijänä moniammatillisessa tiimissä rakentamassa tätä yhteistä kuvaa eteenpäin ja miten me näiden toiveiden pohjalta rakennetaan meidän arkea siellä ikäihmisten kanssa. Tässä on esittelyssä nyt tämä Rohkeus kohdata kirja, jonka sain ilokseni tehdä työstäni Taiteen edistämiskeskuksen kustantamana vuosi sitten. Ja työ toki alkoi jo siinä noin pari vuotta sitten, kun lähdettiin tätä kirjaa tekemään. Ja tämä kirja on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että kun taiteilija ryhtyy toimimaan yrityksessä tai organisaatiossa tai jossain yhteiskunnallisella kentällä, jossain tehtävässä, niin välttämättä etukäteen ei ole nähtävissä se, mihin se tulee johtamaan. Mutta sitten kun tuloksia tulee, niin sitten voidaan pysähtyä ja katsoa ja koota niitä kirjan muotoon. Tätä kirjaa on nyt otettu käyttöön myös eri organisaatioissa ja yliopistoissa ja oppilaitoksissa. Ja esimerkiksi yhteisön muusikoiden opettajakunta on antanut tästä hyvää palautetta, että tämä on ollut heille hyvä ihan työkalu sinne opiskelijoiden ja opettajien kesken, kun he suunnittelevat esimerkiksi projekteja. Ehkä kaikkein lämmittävin palaute on tullut suoraan asiakkailta. 2 talossa asukkaat on, 2 asukasta on lukenut tämän kirjan. Toinen kertoi, että hän oli tosi vaikuttunut mun työstä ja sanoi, että tämä on ihan tosi tärkeä kirja. Hän kertoi, että hän ei pysty enää lukemaan, että hän ei näe kunnolla tekstiä ja tämä vaikutus oli tullut kuvista tässä kirjassa. Eli kuvataide on hyvin vahvasti mukana tässä ja visuaalisuus tässä kirjassa. Tässä on myös sitten linkki siihen kirjaan, eli tämä on sähköisesti luettavissa ja ladattavissa. Ja tällä hetkellä myös sitten Taikelta on jonkin verran tilattavissa kirjoja. Tuossa on sitten tilauslinkki, jonka saatte tämän diojen mukana. Mun työhön kuuluu tosi monimuotoisesti yhteistyötä ja yksi tärkeä yhteistyö ja kokisin, että semmoinen, joka tukee omaa työtäni sote-organisaatiossa on erilaiset opiskelijayhteistyöt ja hyvin luontevaa on ollut yhteistyö TAMKin media- ja taidealan opiskelijoiden ja opettajien kanssa. Yksi todella kiinnostava ja hauskakin hanke oli virtuaalinen elämyslääkehanke, jossa
pohdittiin, että minkälaisia virtuaalisia elämyksiä voidaan tuottaa ikäihmisille tai mitä he voivat itse tuottaa. Ja siinä samalla sitten muutama sosionomi teki YAMK-opinnäytetyönsä. Rupeeko siellä olemaan aika jo käsillä? Sitten voit pikkuhiljaa klausilla. Kiitos. Joo. Mennään taiteilijan työmahdollisuuksiin. Uskon, että kun katsotte tätä diaa, niin huomaatte, että tässä on ihan tuttuja asioita. Tietotaitona arvot, rohkeus ja luovuuden prosessien ymmärrys tärkeimpinä taiteilijan työkaluina. Ja tätä taiteilijan ja kuvataiteilijan työmahdollisuuksia on pohdittu pitkään, että omassa työssäni on jo tuolla 2009 ollut tämmöisessä projektiryhmässä tätä miettimässä. Ja Pirkanmaallakaan me ei yksin tätä kukaan tehdä, vaan meillä on laaja verkosto yhteistyössä sitten pohtimassa tätä taiteilijan työmahdollisuuksien kehittämistä ja mitä se taide on. Vielä sitten annan teille hetkeksi katseen runoihin ja runojen maailmaan, joita olemme tänä syksynä estetiikkaa pohtiessamme asukkaiden kanssa luoneet, ja olen niistä ajatuksista, mitä asukkailla meillä on, niin koonnut runoja. Otin vielä muutaman merkittävän lähteen tähän loppudiaksi. Kiitos. Ja kiitos Kanervalle. Ja täytyy kyllä sanoa, että vuosien työhän tässä Kanervankin esityksessä huokuu. Ja on ollut tosiaan ilo TAMKin puolestakin suunnitella jo seuraavia hankkeita. Eli kyllä kun on aktiivinen, niin useisiin suuntiin versoa. Ja THL:n yhteen hankehakemukseen on juurikin reagoitu tuossa hetki sitten ja peukut on pystyssä, että päästään tekemään lisää. Siinä tuli ammattikieltä, lähitorit ja niin edelleen. Nämähän on niin kuin tosi monialasta kenttää. Tämä taiteilijuuden niin kuin hybridimäisyys hyvin näkyy tässä. No sitten seuraavaksi vielä kerran kiitos Kanervalle. Seuraavaksi siirrytään Q&A-osioon. Asiantuntijavieraat voi vaikka laittaa videon päälle, eli Kanerva ja Krista uudelleen langoille. Ja Maria Huhmaniemi Lapin yliopistosta on meillä tässä kuvatahankkeen asiantuntijoina. Ja sitten pyydän tässä vaiheessa myös Rosa Kansalan sieltä Lapin yliopiston puolelta mukaan, jos haluat tässä vaiheessa jo tulla. Rosalle annetaan puheenvuoro kyllä myöhemminkin. Mutta meillä on tähän kohtaan varattu 10 minuuttia aikaa keskustelulle, pohdinnalle. Ja nostan täältä nyt ihan ensimmäisenä chatin puolelta kysymyksen, että millä tavalla Sointu senioripalvelut rahoittaa tämän taiteellisen toiminnan, että onko esimerkiksi asukkaiden palvelumaksut keskimääräistä vähän korkeammat, tai saadaanko tähän jotain tukea? Kanerva. Erillistä tukea ei saada, eli tämä syntyy ihan samalla lailla kuin muutenkin sote-alan rahoitus. Meillä on tällä hetkellä lähitori-malli olemassa, josta tuossa kerroinkin, ja itse en ole tämän meidän rahoituksen asiantuntija, mutta sen tiedän, että se on ihan merkittävä meidän moniammatillisen tiimin rahoittaja, ja se malli tuli sieltä Tampereen kaupungilta ja on nyt siirtynyt Pirhalle. Kiitos. Ja sitten Kristalle on kysymys chatissa. Mistä esittelemäsi esimerkit taiteilijoista saavat rahoituksensa? Krista. Tässä on, niin kuin mä sanoin esityksessä, että nämä kaikki oikeastaan edustaa erilaisia malleja. Että jos me ihan järjestyksessä käy, niin tämä taidesukellus Paula-Julia Rusakallion, se on ihan yritys. Se täysin ymmärtääkseni ei saa mitään
tukia, että kysymys on ihan business as usual, myydään palvelua. Soile Kortesalmen työ on ollut Helsingin kaupungin rahoituksella. Siellä niillä on ollut tämmöisiä erillisiä ikään kuin ikäihmisiin ja hoivaan liittyviä kulttuurirahoituksia. Niitä on tämmöinen projektirahoitus ja sitten vähän vastaava Kirkkonummella ja tällä hetkellä sitten Länsi-Uudenmaan hyvinvointikuntayhtymän palkallisena tekee tätä työtä. Nanna Hänninen ja Neemo Method, niin Neemo Method on myös niin kuin, yrityksenä toiminut, ainakin tähän asti. Nanna on kyllä niin kuin saanut taiteilija-apurahaa, niin kuin muistaakseni valtion apurahaa ja 5-vuotisen työskentelyapurahaa. Tavallaan taiteellista työtä on rahoitettu ihan avusteisesti, mutta Neemo-menetelmä on niin kuin palvelu, jota hän yrittäjämäisesti vie eteenpäin. Eili Ikonen toimii Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymässä ihan palkkalistoilla. Ja sitten Elina Aho-Brennanin tämä esimerkki yhdessä Marita Raitarannan kanssa, niin tämä oli osa tämmöistä opetus- ja kulttuuriministeriön rahoittamaa hanketta. Eli tavallaan kaikkea 3 eri toimintamallia näissä. Ja Marjalle puheenvuoro. Mä Rosalle etsin oikeudet täällä sinulle. Kiitos Marja. Kyllä. Mulla on Kristalle kysymys, eli nyt jos tavallaan ajattelisi, että kun sä tunnet tätä kansainvälistä kenttää, niin ollaanko me Suomessa tässä niin kuin samassa, mitä muualla ulkomailla, ollaanko jossain maissa semmoisessa tilanteessa, että taiteilijoilla on enemmänkin työtä tämän tyyppisessä toiminnassa? Se on hyvä kysymys. Siihen ei ole yksiselitteistä vastausta. Mun mielestä me tavallaan ollaan kiritty sillä lailla, että me edustetaan Euroopassa yhtä kärkimaata. Ja muitakin kärkimaita on niin kuin britit, erityisesti sit näihin niin kuin kulttuurihyvinvointiin liittyvissä toiminnoissa, mutta myös niin kuin, muut Pohjoismaat on näissä kulttuurihyvinvointiin liittyvissä niin kuin Suomen tasolla, jos mä mietin ihan tätä keskustelua ja minkä tyyppistä toimintaa ikään kuin tulee tutkaimeen. Mutta sitten jos miettii taidetta organisaatiossa enemmän tämmöisessä kehittäjänäkökulmassa, niin Hollanti on ihan selvästi semmoinen maa, jossa on niin kuin enemmän yrityksiä. Tavallaan yrityksiä, jotka on selvinnyt sillä pelkällä ikään kuin liiketoiminnalla ja taidepalvelujen ja taiteilijan osaamisen myymisellä, niin Hollanti on ihan niin kuin omaa luokkaansa. Ja muuten mä katsoisin, että me mennään edellä, mutta meillä on hyvin samantyyppisiä ongelmia kaikissa Euroopan maissa ja me kuitenkin ollaan maa, jossa tämän tyyppinen toiminta, että meillä alkaa, vaikkei näitä rakenteita oikein ole, niin meillä esimerkiksi on koulutusta ihan eri tavalla, vaikka just tänne hyvinvointipuolelle kuin missään muualla, että mehän ollaan ihan omalla tasollamme siinä. Mutta sitten jos ajattelee vielä niin kuin globaalisti, niin ihan kiinnostavaa on, mitä tapahtuu Pohjois-Amerikassa, koska siellä se koko järjestelmä on niin toisen tyyppinen, siellä ei ole mitään taikea ja kaikki avusteisuus on niin kuin, ikään kuin marginaalisempaa, joten siellä on lähtökohdiltaan jo tietenkin, kun ihmisiäkin on niin paljon enemmän, että sen taiteilijan pitää myydä. Että se koko ikään kuin lähtöasetelma on niin erilainen, että me ollaan kuitenkin se meidän oman apurahajärjestelmän ikään kuin suojissa, se taiteilijuus kasvaa ja se ikään kuin vaikuttaa kaikkeen työllistymiseen myös sen jälkeen, jos näin voisi sanoa. Joo, kiitoksia. Mä voisin ehkä kysyä vielä Kanervalta, että mikä sulle on niin kuin sen työn tavallaan tärkein anti? Mikä on sen suola tai miksi sitä jaksaa tehdä? Se on mielenkiintoinen kysymys, koska mun omalla kohdalla tämä valinta ei ole ollut alun perin työn rahoitus, vaan se mielenkiinto on kohdistunut tänne ikäihmisten kanssa tehtävään toimintaan. Jostain syystä sote on mun mielestä aika haastava alue ja kenttä, niin se on myös se anti. Ja pakko on sanoa, että kyllähän ne ikäihmiset on se ihan ykkösjuttu. Ja jos on vaikka rankka päivä töissä, niin kun palaa siihen ajatukseen niistä kohtaamisista tai lähtee kohtaamaan jotakuta, niin se on semmoinen juttu,
joka pitää jotenkin siinä työn imussa kiinni. Ja Juha tässä kysyy, että näettekö te, Kanerva Krista, niin meillä niin kuin Suomessa erityisiä eriäviä mahdollisuuksia ansaintamahdollisuuksien osalta viittasit Krista siihen niin kuin pienen kansakunnan apurahajärjestelmän asettamiin ehtoihin. Se on muovannut paljon taiteilija-identiteettiä, meidän käytäntöjä ja sitä taiteen legitimaatio, mikä tunnistetaan taiteeksi. Mutta jos unohdetaan ikään kuin nämä rajonaehdot ja ajatellaan jotain suomalaista erityisosaamista, niin missä Suomi voisi olla kokoaan isompi kuvataiteen kentällä uusien ansaintamahdollisuuksien alalla? Aika tämmöinen helppo kysymys. Kiitos. No, mä voisin aloittaa, vaikka musta tuntuu, että me ollaan aika pitkällä yhdessä tekemisessä. Ja se, mikä mulle näyttäytyy kentällä, niin osataan keskustella asioista ja paljon on kyllä vielä saraa sillä alalla, mutta että jotenkin se taiteilijoiden yhdessä tekeminen, ja toki tämä voi tapahtua muuallakin kuin Suomessa, mutta me voitaisiin tehdä se ensimmäisenä, että me voitaisiin nostaa sitä taiteilijastatusta ja juurikin niin kuin Juha sanoit, että vähän suurempia ja isompia näkymiä ottaa sinne, että mun mielestä kuvataiteilijat on taidoissaan aika usein, taiteilijat ehkä ylipäätään, mutta erityisesti kuvataiteilijat aika vaatimattomia. Jostain tällaisesta lähtisin. Kyllä mä ajattelen, että on paljon mahdollisuuksia, niin kuin, jos mä ajattelen sillä niin kuin laajemmin tätä tavallaan taiteilijan roolia ja mikä voisi olla meidän vahvuus, niin yhdistettynä siihen, mikä meillä on kuitenkin kansainvälisesti kiinnostavaa, on meidän pohjoismainen hyvinvointimalli, joka toistaiseksi on kuitenkin maailman parhaimpia, että vaikkei se ole täydellinen, niin se kuitenkin on kiinnostava ulkomailla ja meillä on ihan kuitenkin, vaikka säröä tulee jatkuvasti, niin kuitenkin meihin katsotaan paljon ylöspäin siinä, miten me ollaan järjestetty meidän yhteiskunta. Ja tavallaan jos miettii tätä ja sitten siinä taiteilijan roolia, niin kuin mikä se taiteilijan rooli voi olla 2000-luvulla, niin mun mielestä me pystyttäisiin ikään kuin tuomaan maailmalle kiinnostavia esimerkkejä siitä, että miten taiteilija toimii, just niin kuin Kanerva sanoi, niin kuin erilaisissa yhteisöissä ja yhdessä, mikä se on niin kuin muutoksena. Mutta mä sanoisin siihen, niin kuin, mä haluaisin ajatella sitä 360 astetta, sitä taiteilijan työtä mahdollisuuksina, toimia tieteen kanssa, niin kuin meillä on tosi kiinnostavia esimerkkejä tai teknologian kanssa. Että tavallaan mä haluaisin nähdä, että me niin kuin osattaisi näyttää sitä toteen ja osattaisi inspiroida muuta maailmaa ja ikään kuin auttaa ymmärtää siinä, että mikä on niin kuin modernissa maailmassa taiteilijan mahdollisuus toimia yhteiskunnassa, niin me voitaisiin näyttää siinä paljon esimerkkejä mallia, ja siihen on meillä paljon hyviä edellytyksiä. Mutta se, että löytyykö sitten semmoista niin kuin, tavallaan voimaa yhdistää kaikki se hyvä, mitä nyt jo tapahtuu, niin kuin sen tyyppiseen viestiin, niin se on sitten, se vaatii just näitä niin kuin edellytysten muokkaamisia niin kuin aika paljon kaikilla tasoilla. Kiitos Krista, kiitos Kanerva. Meillä on ollut tänään 74 osallistujaa tässä todella antoisessa webinaarissa. Haluan tosiaan vielä kiittää Kanervaa, Kristaa ja meidän hankkeen kaikkia toimijoita. Ja vielä lopuksi haluan antaa puheenvuoron sitten Rosa Kansalalle, joka on aika tuore kuvataiteen asiantuntija, meidän hankeasiantuntija Lapin yliopistosta. Ja Rosalla on vielä muutama tiedotusluonteinen asia, eli lähdetään loppuliukuun. Rosa, ole hyvä. Hyvin näkyy. Mutta ei kuulu. No niin, nyt terve. Minä olen Rosa Kansala Lapin yliopistolta ja tässä nyt laitan kanssa
diat näkyviin, nyt näkyykö kokonaisena? Nyt näkyy. Kiitos Rosa. Hyvä. No niin, eli tässä vielä meidän kaikkien hankkeen osatoteuttajien logot ja kiitämme tietysti totta kai myös rahoittajaamme EUta. Ja halusin tässä vähän mainostaa myös tulevia webinaareja. Meillä tulee tuonne chattiin, Suvi laittaa ilmoittautumislinkin. Meillä on jo heti tässä kello 2 alkaa Terese Kyylin tähdittämänä tiimityöskentelyyn keskittyvä webinaari, jossa pohditaan sitä, että minkälaisia erilaisia verkostoja kuvataiteilijalla voi olla ja minkälaisesta verkostoitumisesta on hyötyä ja mitä kaikkea uutta sieltä voi yhteistyön kautta löytyä omaankin työhön. Tästä niin kuin webinaarisarjasta kokonaisuudessaan sen verran, että nämähän on kaikille maksuttomia, kannattaa jakaa sanaa ja täällä tosiaan meillä on kaikenlaisia erilaisia taidealan asiantuntijoita vieraana kertomassa sitten omasta työstään. Ja tavoitteena on se nimenomaan kuvataiteilijoiden parempi taloudellinen pärjääminen ja uusien teknologioiden haltuunotto. Ja tässä on näköisellä hetkeksi muutamia tulevia webinaareja ja lisää on sitten tulossa ensi vuoden puolella ja hankehan jatkuu tuonne vuoden 2026 loppuun, eli kannattaa seurata meidän viestintää. Ja Suvi on myös laittanut chattiin palautelinkin, jonka kautta voit käydä juuri tästä tämän päivän webinaarista antamassa palautetta. Se ei kestä kovin montaa minuuttia. Siellä on ihan muutama lyhyt kysymys ja palaute olisi erittäin tervetullutta. Eli seuraavaksi tänään kello 14 tiimistä voimaa taiteeseen webinaari ja huomenna heti sitten kello 12 vielä jatketaan Teresen kanssa ja käydään läpi erilaisia kuvataiteilijalle hyödyllisiä digitaalisia työkaluja. Kiitos minun puolesta ja kiitos vielä Krista ja Kanerva. Ja kiitos täältä Tampereen studiosta. Lähetys päättyy kohta puolin. Ja kiitos kaikille ja Teams-linkin kauttahan siis jatkuu puolen tunnin päästä. Eli palatkaamme linjoille sille. Hei hei. Hei hei. Moikka. Kiitos.